Mikael miettii, mitä eroa on optikolla ja silmälääkärillä. Kummalle siis menisi? Optikko on näönhuollon ammattilainen, joka voi tutkia sun silmät, mikäli niitä ei ole leikattu, sulla ei ole mitään akuuttia silmävammaa tai silmäsairautta. Silmälääkäri on taas silmän terveyden, sen diagnosoinnin ja hoidon ammattilainen. Ja hei, tää on tärkeetä. Mikäli optikko huomaa jotain poikkeavaa silmissä, niin ohjaa hän aina silmälääkärille jatkotutkimuksiin. Varaa aika näön tarkastukseen Instron sivuilta ja huolehdi sun näystäsi.